Hei, mä oon Lauri Ahtinen ja luen teille eropäiväkirjan nimisestä sarjakuvaromaanista otteen. Osa 2. Rakkaus. Heti eron jälkeisessä euforisessa tilassa olin ymmärtänyt, että Rooma, kuuluisa rakkauden ja romanttisen seksin pääkaupunki, olisi se paikka, johon mennä. Ja vaikka pari viikkoa ennen matkaa tapasin ystävän aikojen takaa, joka hänkin oli eronsa jälkeen halunnut nähdä juuri Rooman, kuvittelin ideani olevan originelli. Parhaat ideathan tulevat kylmässä. Olin sitä paitsi tavannut jonkun. Joten ennen Roomaa teidän on pakko kuulla, kuinka se tapahtui. Olin karannut viikonlopuksi lähisaarelle hipsterifestivaaleille, ja tilannut isäni lastenvahdiksi. Ensimmäinen päivä kului päästellessä höyryjä ja liukastellessa ensimmäisillä lämpimillä kesäniityillä. Kävelin käsilaukullinen chardonnayta kädessäni, enintään parin oluen nosteessa. Alueella päivän ensimmäisen keikan jälkitarinoissa ystäväni Mikon kanssa tapaamaan hänen työkaveriaan, joka oli juuri saapunut saareen. Ja silloin näin sen, tai hänet, maailman kauneimman ihmisen. Juomassa elegantisti kuohviinia, hän vilkutti Mikolle ja lakaisi jalat altani, kuin jokun asia, joka lakaisee ihmisiä nurin. Aurinko paljastui ensimmäistä kertaa pilvimössön takaa, ja minä paljastin riutuneen ylävartaloni ja höyryävän kuuman charmini. Lauri, hei, on siis Mikon ystävä ja eronnut ihan... Taas sama virsi. Toistelin tuota samaa mantraa kaikille. Niin siis ihan vasta, ja mulla on 4 lasta, siis mieti, 4 lasta ja eronnut. Aika paketti. Vähän hullua. Hänellä oli maailman parhaat silmät hänen lasiensa alla. Ja hän hymyili minulle aika ajoin, jopa nauroi jutuille. En muista mitä hän sanoi. Olin niin tohkeissani omista sanoistani. Mutta kaikki mitä hän sanoi oli terävää, oikea-aikaista ja hauskaa. Ja mikä oudointa, meillä oli tapahtunut kaikkea samaa. Avioeroista lapsiin olimme asuneet samalla kadulla vuosikaudet tapaamatta toisiamme, kuunnelleet läpi kevään samoja bändejä ja käyneet samoissa näyttelyn avajaisissa ristiin hetkeä aikaisemmin. Juuri ennen mun eroa ja hänen jälkeensä. Bändit soittivat ja me juteltiin. Olin lähdössä samana iltana viimeisellä lautalla kotiin lasten luokse, joten lähentyminen sinä iltana ei olisi varmaankaan kovin todennäköistä. Hyvästelin hänet ja lähdimme omien seurueidemme kanssa eri teille. Heti lauttarannassa stalkkasin hänet ystäväni Facebook-kavereista ja lähetin hänelle viestin lillumaan someriltaan. Oli kiva nähdä. Jos oot joskus vapaalla viikolla, niin olisi kiva tutustua lisää. Terveisin Lauri. Hiippailin hiljaa kotiin, etten joutuisi kohtaamaan ihmismäisiä eliömuotoja. Riisuin ja rojahdin sänkyyn. Heräilin parin tunnin välein tarkastamaan, oliko viestiäni luettu, mutta mitään ei ollut tapahtunut. Kelailin väsynyttä sanojen asettelua ja rytmiä. Olis kivaa tutustua lisää, terveisin Lauri. Tutustua lisää, siis tutustua lisää. Ihanko totta, Lauri? Terveisin 60-vuotias sinkkumies äidin peräkammarista, tai vähintään joku sarjakuristaja. Enää lievästi väärämerkityksellinen emoji olisi paljastanut minun tippuneen täysin deittailun aallonharjalta syvimpään taantumuksen alaan. Olisi kivaa tutustua. Koska en puoleen päivään mennessä ollut saanut reaktiota viestiin, niin ajattelin järkevästi lähettää sen uudelleen täysin samanlaisena, jos aiempi olisi vaikka mennyt hukkaan jonnekin internettiin. Palasin arkiaskareisiini ja hylkäsin edellispäivän muistot ja puhelimen turvallisen parin metrin päähän. Välillä pidin jopa 5 minuutin taukoja puhelimen vilkuilusta, enkä saanut kuin 1 viiltohaavan sipulia pilkkoessa. Kunnes yhtäkkiä, kuin Jumalan neitsyt kuoro, täynnä Anna Erikssoneja ja Arja Saijonmaita, olisi rääkynyt korviin. Ding! No tutustutaan vaan. Mulle sopis vaikka keskiviikko. Mitä tehtäis?
kaikki muuttui kuin nyrkin iskusta tai jostakin muusta äkillisestä läjäyksestä. Jätin huomiotta kaikki sinkkuelokuvien ohjenuorat paluuviestien kanssa viivyttelemisestä. Miksi pitäisi esittää yhtään vähemmän kiinnostunutta? Ja näpyttelin vastauksen noin 30 sekunnissa sen kummemmin miettimättä. Kiva, no haluaisitko tulla mun luo? Mulla on yhtä hyvää valkoviiniä. Tai siis voidaan nähdä vaikka viinibaari Voksissakin. Halusin välttää liikoja rikosepäilyksiä ja annoin deittioption julkiseen anniskeluravintolaan. Jos rakkaus olisi tanssilattia, minä olisin aloittelevan kankea äijäpalleriina. Siinä oli mun kirja, eropäiväkirjan yksi kohtaus kirjan puolivälistä.